No niin, tässä taas jatkuu hommat. Rupesin vähän sisustaa kassamaan sinne penkkiin, vähän mallasin ja sitten laitoin hydraulikkavipuja tuonne ja lattia. Siinä on tuonne irtolattia, missä on polkimet. Ja sama rattia tuossa kanssa vähän. Tässä on 641 Volvon pyöräkuorma ja rattiakseli purku menossa. Siinä on vaihevaihtaja alun perin ollut ja nopeusmittarin. Ne ottaa pois ja sitten tuosta pitää lyhentää tuo akseli ja putki jonkun verran. Ja tähän vielä sen verran, ennen kuin moottori nyt nostaa tuonne paikalle, niin tätä penkin kisko istuttaa tuohon koppuun ja vähän korkeutta nyt miettii, että tarviko sitä tiputtaa tuosta rungon kohdalta vähän, penkin rungon kohdalta lattiaa alaspäin. Niin sitten plasmalla joutuu aivan avaamaan, niin ei kestä laittaa konetta alapuolelle vielä. Volvon rattiakseli on perkeleen pitkä, niin tuohon laittaa kiinni ja lyhentää sille, että se orbitroli olisi niin kuin jossakin tässä. No en tiedä, olisiko se lattialla vai olisiko se tuossa ylempänä ihan, että se on ihan lyhyt tynkä akseli. Ja katsoa vähän minkälaisia säätöjä siihen. Ainakin nyt joku kallistuksen voisi tehdä, että toinen mikä olisi hyvä, niin kallistus ja sitten korkeussäätö, niin saisi sitten varmasti hyvä asenne. Saisi ne tonne ja sitten ruveta muokkaamaan näitä säiliöitä, että ne saisi istumaan tuohon runkoon. Tuosta vielä polttoainesäiliössä, siellähän on tuo korkeusanturi paikallaan, niin löytyypä isän luolta vielä 641 mittaritaulu. Siinä on polttoainemittari tuolle anturille. En tiedä näitä muita, en varmaan, jos nyt ei virtaavuntaa tuommoista nippelinappeliä, mutta varmaan noita muita nyt en tässä projektissa tarvitse. Tilasin tähän semmoisen aggregaatissa käytettävän digitaalisen mittarin, noin 10 senttiä kanttisa. Siinä on moottorin kierrosluku, öljynpaine, moottoriöljyn lämpötila, sitten saa vielä vaihteistoöljyn lämpötila, niin mietin voisi tähän laittaa vaikka hydrauliöljysen. Sitten oli volttimittari ja tuntimittari samassa, niin semmonen vähän simppelimpi paketti, niin se ja polttoainemittari, niin ollaan kyllä niin kuin aika pitkällä. No niin, tässä penkkiä suunnitellut ja pientä siivoakin tehty. No nyt tämmönen mulla on. Tää nyt on ajatuksena, että tosta leikattaa lattia auki kopista. Ja sitten tähän tulisi 40 kulmarauvat kiertämään nämä 3 sivua. Ja etusivu tietysti tuosta auki vähän alaspäin ja varmaan joku peltilevy tuonne alapuolelle, että ne reijät peittyy sinne. Ja sitten tässä on tää yläosa, mikä menee tuonne kiskoille. Siinä on sitten tämä etäisyyden säätö tulisi siinä. Ja idea, että tässä upotetaan, niin saataisiin vähän tätä penkkiä alemmas, kun tää on vielä vähän hakusessa, että mikä se on lopullinen korko, niin on niinku ylöspäin aina helpompi sitten tulla. Niin. Ja sitten penkki pitäisi mahtua tästä lähtemään. Ei ota tuo kiinni, niin tästä sitten pois, jos on tarve. Ja tämä L-ravat tosissaan tuohon pultilla päälle, niin tämän saa sitten purettua irti ja tähän tulee niinku tavallaan huoltoluukku sitten tuonne kopin alle, että pääsee sitä kautta mahdollisesti sitten huoltamaan ja vähän paremmin käsiksi tuonne keskelle. Tuossa on tuo penkin runko, tääkin on vääntynyt jo tää penkki, mutta tää nyt tässä menee. Tuosta vielä selkänojan vähän runkkoa pienemmäksi, että saa lähemmäs takaseinään. Ja tämän kiinnitystä nyt en vielä ihan tarkkaan tiedä miten, että tekisikö tähän vaan hitsas pienet korvakkoot tai vastaavat ja sitten vetäisi tuohon pultilla kiinni vaan sen, niin olisi purettavissa. Vähän lohkoakin laitoin paikalle. Näkee vähän miten se on 3 tavallista ja tää on sitten se jää päälle.
En tiedä, tässä reunimmassa lohkossa on vähän pitempi tuo, se tulee tuosta kopista läpi. Mikäli et tuossa tässä sitten ideana, en ole vielä selvittänyt. Rattikin vähän tuossa mallailin. Saisi olla pikkusen pienempi tuo ratti. Se nyt ei tuohon tule, mutta tässä ei hirmu paljon niin tuulilassia jää enää sormista noin isolla ratilla. Että katot. Ja eilen sain penkin laitettua. Nyt siinä on vittussuuta liukusäätö tuossa. On kahva. Sitä vähän upotin tonne rungon sisälle sitä tuossa, niin ei ole niin korkealla pää tuolla katossa. Ja sitten tässä on tämmönen huoltoluukku. Huoltoluukkusysteemi. Tähän pitää vielä pelti umpeen laittaa, että ei pakokaasut sun muut äänet tule niin koppiin. Ja tähän sapi tämmösen jonkunlaisen pienen tiivisteen sitten tuohon luukun luokse. Tää on joku yleismallin penkki. Isällonta löysi ja näitä vähän sitten muokkasin ja se nyt on pultella kautta hitsillä kiinni, mutta purettavissa. Siinä oli ihan hyvä istu. Tää seuraavaksi suunnitella tuo ratti tuohon paikalle. Tässä on nyt ekan kerran kotelon kanssa paikallaan, niin kyllä se sinne mahtui. Pari senttiä on tilaa. Täältä kun otetaan penkki ylös, niin siinä on ajopumppu ja työpumppu ja pääsee vähän edes tänne puolelle käsiksi, kun nostaa penkin pystyt. No niin, nyt olisi tämmönen unboxing hetki. Postiljoni toi pienen paketin tuosta. Totta, mitä tässä on? Letku. Toinen letku. Jes, eli välijäähyti. Ruvetaan heti virittämään ennen kuin kone on edes kunnossa. Tää ei monta kymppiä maksanut. Toivottavasti on ehjä. Toyotan välijäähyti. Jos, eli tää on sillä sattu silmään, kun tässä on samoin päin samalla puolella nämä lähöt. Laittaisi niinku osimoille noin tuohon koneen päälle, niin tuosta sais turpolta ja itse asiassa tuosta turpolta plop, ja sitten imusarjan nupin kääntää tuonne päin, niin tuolta varmasti toinen. Tai miksei voisi olla jossakin tuossakin periaatteessa. Ei se mahu siinä kyllä ole. Näin. Joka tapauksessa on paha joku malli, mistä lähtee vähän hakemaan mittoja. Tässä on rattiputken lyhennys menossa. Tommonen pätkä sitä välistä nyt lähti ja nyt pitäisi vaan nuo putket saada hitsattua suoraan ja että sauman saa hiottua vielä täysin pois, että se mahtuu tuonne kiinnikkeeseen. Tuossa on tuo putki kiinnike. Eli noilla kahdella kiristetään se putki. Siinä tavallaan tulee niinku tuo ylös-alas-säätö. Ja sitten sillä on tuolla takana vielä sitten ne kulman säätö tavallaan tossa. Että saa edes pikkusen säätöä muuttaa sitten paikalle. Siinä olisi nyt putki ja akseli lyhennetty. Noin 45 senttiä tuli lyhennyksille mittaan.
Katsotaan miten ne käy sinne. Siellä se orbitrali, se varmasti mahtuu sillä olemaan. Tuosta sitten letkut tuosta ja tuolta läpi tuonne alas. Tästä tehdään vähän parempi mukiteliin, että on pikkusen. Ei mahu. Eikä ole vielä radiokaan asennettu. Miten tässä nyt kuuntelet? Kuuntelet mitä?